Morjesta vaan kaikille, meikäläisen nimi on Roponen ja tänään... Mulla ei pitänyt sanoa Roponen, mutta mä sanoin Roponen, niin me mennään noin Rapsun kanssa. Edelleen pelataan tällaista hassun hauskaa pelimuotoa, missä me pelataan 2v2 yhdellä serverillä, tai samassa serverissä, miten tää voi sanoa. Ja äskeisessä matsissa me pelattiin Rapsu, Rapsua vastaan, siis se, kossa sun kaveri oli? Dolkmeister ja Rapsu oli mua ja Roposta vastaan. Ja Rapsu voitti kaverinsa kanssa viime matsia. Katsotaan nytten, niin kuin, että miten tää lähtee tällä kertaa etenemään. Toivotaan parasta. Hetkonen, eikö ne ole täällä? Hetkonen. Ei. En mäkään nähnyt. Siis mulla on ehkä maailman oudoin asento istua tällä hetkellä ollaan voi. Tää on niin epäergonominen asento, mitä mä istun. Tää kun on hard try mode. Okei, okay, scope. Oot sä hyvä rakentaa? On. Totta kai. Roponen kummiskin soittaa tai äiti soittaa. Tuhat sä mun luokse syömään makkaroita. Meni scope sitä, että Roponen ja Tatu on hyviä, tai Dolkin on hyviä ampuu, mut ne on aika huonoja rakentaa molemmat. Eli okay, jos me nähdään, niin yritetään buildaa paljon. Joo, kun yritetään buildaa, no sitä mäkin mietin, että se olisi kyllä aika hyvä, koska mä tykkään rakentaa. Ja mä ajattelin silloin viimeksi, kun sua vastaan, niin mä ajattelin, että mä rakennan hirveän ison häkin tai jotain, ja joku ihme kasa tai jotain. Kiitos siis tilaamisesta. Toi Dolk on tosi vaan muu, että jos me ei buildata, niin se voi, ne voittaa meet. Mut jos me buildataan vaan paljon, niin tuolla me nähdään. En mä tiedä, että buildaaminen auttaa paljon. Todellakin. Mä ajattelin just niinku kerätä sitä tavaraa. Mä luulin, että sä kävit jo nää talot läpi, mutta sä oot vieläkin yhdessä samassa talossa. Siis mä oon sanonut vaan pottui pothun päälle. Koita tuleeks täältä mitään. Ei mitään varmaan säälistää vihkää, ettei Roponen suuttaa. Niin joo, varmaan pitää. Siis Roponen otti niin tunteesi. Vitsi se kiroilee niin paljon nykyään, mä en tajun niitä hittoa. Se otti niin tunteesi, aika läppä kun on meme jätkä. Uhuh. Jumaa kauteen, Rapsu, sä keetit koodin! Mä oon rep... Hetko, no tosta mä en oo kuullu muuten. We go to the tilted. Mä en tykkä siis tossa asiassa, sen takia mä jätän selkää ihmetelköä. Alkaa korkeen. Kuka se olis? Musta ruutu, voi vitsi! Sori kaikille, mä oon tosi pahoillani, joo. Ei vitsi, mä oon botti, sori kaikille, joo. Onko sulla ollut pitkään musta ruutu? Joo, mulla on koko peli ollut vitsi musta ruutu. Koko päivä? Ei, koko tää peli. Ah. Joku laittoi mulle Whatsappiin viesti, että se on musta ruutu. Kiitos siitä, kuka se ikinä olikaan, mut. Fui vitsi oikeesti, toi on niin paha. Mut eikö se ole toisen näytöllä, sä katot sitä aina väliin, mä katon nyt itteeni. Joo, nyt näkyy, sori, mä oon tosi pahoillani kaikille, mä oon tosi pahoillani. Toivottavasti. Onneksi te ette mitään missä, mä oon tässä vaan luuttunut kamaa, et sinänsä. Niin, ei se haittaa. Ei mitään missään ollut. Kauheesta kai. No se silleen vähän kurja, mutta ei voi mitään. Joo. Nyt joku laittoi mullekin viestiä. Se oli huvittava, kun mä sanoin, että mulla on tänään, tiedätkö, niinku... Mulla ei ketään kotona, ja mä oon nyt silleen, sit... Mä yritän innostaa kavereita tulla meille, mut kuka ei innostu, mut sit joku innostu. Nyt se spämmää mulle. Milloin mä tuun? Mä oon silleen, what? Meitsi tänään otti vähän osia mun koneelle. Joo, mä kohtoin, mä olin silleen, että oi vitsi. Siis mä just itse ajattelin, että mä kans sain jo, mut sit mä en tiedä, jos mä saan uuden koneen. Koska mä... Streamatsä muuten Full HD vai HD? No HD:nä täällä läppärillä, niin se on vähän pakko. Ai niin, joo. Niin, joo, mä yleensä totta. 60 FPS Full HD, mut siis... mä ajattelin itse ostaa AMD:n se uusimman. Vaikka Intel olisi kyllä hyvä pelaamiseen, mutta kato kun mä editoin videoita, niin... Tai sit mä homman kaksi konetta, tai homman sitten tähän niinku vanhaan. Mäkin oon miettinyt Stream PC erikseen, tai niin. Se olis kiva jossain vaiheessa. Eikö sä pystyis periaatteessa niinku läppärin kautta käyttää sitä Stream PC:n? Joo, mä voisin, mutta se on, kato siihen tarvii niin paljon niinku kaikki juttuja, niin mä en viitti käyttää läppäri, se on ihan eri juttu. Mä... Aijaa. Koska sitä saa sitä niin paljon enemmän tehoa. Niin, totta kai, mutta en mä siis usko, että läppärin. Sit pitää olla tossa vieressä, mulle tilaa läppärin. Se pitää olla erikseen niinku kone. Kaksi pöytäkone, tossa oikealla ja vasemmalla, niin, kun tuolla läppärille paikkaa. Jos se olisi silleen. Ois. Se on pitäis, kyllä mä varmaan pitäis säästää silleen, että joku päivä olisi varannut. Niin, totta. Mut jos sitä, jos se sit, joo. Kato, jos tää tube maksaa sulla aina takas, sitten se tulee silleen, niin se totta kai se on järkevää.
mut on niin pienet ne tulot, niin sit se on vähän silleen ihkeä, mutta pitää käydä niin töissä. Pitää säästää omaa elämässäkin omiin juttuihin, esimerkiksi jos sä ostat vaikka sun tyttöystävällä vaikka sormukseen, mä tiedän. Vai onko se ostettu? En tiedä. En expose aiku. Tähän mulla on siis tehdä. Mitä pelaat? Millä pelaat? Mä just vahingossa luin tota chattia, mut millä pelaan? Eiks tää näytä tietokoneelta? Kävitsä tän illa vai onks ne tullut? Mä oon käyny sen, missä sä oot tällä hetkellä. Okei, okay, hyvä. Ei mitään hätää, mä oon nopea. Joissa asioissa mä oon hidas, mut joissa niin asioissa... Hyvä, että sä seivasit ton. Hyvä, että sä seivasit ton, koska mä olin jo sanomassa jotain. Mä arvasin, että sä oot eti sanomassa, tiedät niin sä niinku... Ai joo, sä oot niin nopea vai? Joo, joo. Joo, kyllä. Näitä inside-juttuja, you know. Toivottavasti teidän vanhemmat ei kuuntele, kun... Ehkä jätetään ton juttu tohon, ettei vanhemmat tuu kummiskaan kuuntelee. Et nuoret voi rauhassa katsoa telkasta vaikka striimiä tai jotain, en tiedä. Ei koko perhe kuule mitään. Ei, niin voi roboten kiroilu. No niin, no se nyt oli vähän. En tiedä miksi kiroilla niin paljon, mutta ei sehän. Se on kukin tyylillä. Mut jos ei oo joka toinen sana www. Tupla www.scopekaupa.com. Sieltä kaikki hassuimmat tavarat löytyy. Joo. Edes alueelle muuten, bro. Alue tulee vaan. Joo, mä mietin itekin, että kun... Mä löysin nyt, että täältä ihan hyvät aseet periaatteessa. Mietin, että oisko... Nyt se voi vähän jännittää, kun mä tiedän, että Tatu saa sinua ensin tämän skopelin ihan varmasti jostain. Niin Tatu on semihyvä sillä. Joo, no Fortniteissa ei snipputtaminen ole mikään mun maailman vahvuus, koska se on kumminkin niin iso. Ja se droppi ja se on niin myöhäs tulee se luoti, että kun rupeaa päfää, niin... Totta. True that. Pelasin tossa yksi päivä kans päfää, mä en muista oliko eilen vai milloin, mutta mä olin ihan tunteessa oikeesti, kun ihan sikana siinä meni huonosti, kun oli ihan hirveesti latenssi servu, sit mä vaihoin koko ajan toista ja sit meni hyvin. Joo. Mut se oli just tiiä, että kun mä pelasin joku matsi, mikä oli 64 pelaajaa samassa servus ja se oli tosi pieni mappi, niin siinä oikeesti spawnasi, sä kuolit alle sekunnissa, et sä ehtinyt spawnatakaan. Siinä meni muhdi vaan. Miten toi avo nyt? Joo, tossa oli huono toi haulikko, mä en tykkää tosta. Mitä deskissä? Joo, deskissä löytyy infot jo tolleen. Ja jutut. Tin tin di di din tin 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 tin. En mä oikein tiedä, ei se tilteri oo hirveen iso luuttipaikka, se jotenkin tunnu niin oikein. No, sieltä aika hyvät luutit, se on ihan rehellisesti. No, en mä nyt tiedä. No joo, että mä oon vaan huoneen kontrollin, no, kun mä oon mennyt muuttuun leirin. Tää on mulle yksi ylimääräinen iso siellä, jos tarvit. Joo, ei muu mahu, kyllä mulla on kyllä noin pikku siellä D4 KPL. Ties mitä ois kiva vetää, ehkä tota... No? Kiveä ois, mulla on täydet puut, mutta kivi ois ehkä kiva. Täydet puut, herra jästäs. En kyllä yhtään tiiä. Älä hakka puita sitä alas kokonaan. Aika epätodennäköistä, että näkis meitä. Niin, no se on kyllä ihan totta, mutta ette koskaan tiiä. Robone Spider Sense. Okei. Okay. Yhtäkkiä. Aimbotti. Lautun peli on siinä, että se kiva. Mitä? Tiedätkö mitä? Voit mennä tonne alueelle päin nyt huolelle. Ja kattoo vähän sitten. Itse mennä semi keskelle, koska sit seuraava alue on tosi tärkeä. Koska tässä on kolme isoa vuorota, niin seuraava alue merkitsee tosi paljon, että high ground on tässä juttu. Niin kuin me just nähtiin sieltä high groundilta teidän äsken. Se on kyllä ihan totta, se pitää olla justiin korkealla, niin isompi niin chanssi. Ne on meitä ihan korkealla, niin se on vähän fucked up. Se on ihan sama, jos sä oot pomo ja sä oot ihan tavallinen työläinen, niin kumpi pystyy ojentamaan? Se, joka on korkeammalla. Siis, no okei, mä olisin voinut heittää tuohon läpään, mutta mä en tiedä kuka kattoo tai jos tulevaisuudessa joku pomo kattoo tänne, niin sitä on aika... No ei nyt oikeesti olisi heittänyt vaan tyhmää viitsiä tosta noin. Olisin keksinyt, että se pomo olisi ollut jossain korkeammalla... Mikä se istuin on semmonen... Mitä vauvat käyttää? En tiedä. Ihan tyhmä. Kui vitsi, mä jossain sydäriä, että mä vahingossa hakkasin mun huonosta kohtaa. Oh, Sprite, katsotaan mitä sitten tulee nyt. Lähet, mä mun mielestä otan Svennettä keskenään vaan. Pitäisikö mun ottaa toi? Mulla on niinku semi-hyvät aseet silleen, et...
sitten toisaalta toisiaan jees toinen, mutta toisiaan se tulee just tuli. Mä täysin sitä äsken, tossa pitänyt ottaa sittenkin noita isoja sieliä, koska niitä on nyt noin paljon tullut, voi hitto. Mulla on kaksi isoa sieliä, niin sit mulla on kaksi. Tonttu, geng. Mä hakeen tonttu. Mä en tiedä näistä custom gameissa edes, tuleeks tonttu. Saaks niitä sitten? En mä tiedä, ei mitään. Ei. Ei mun mielestä. Okei, no sit on ihan turhaa keräämme. Mennään vähän tämmönen alueen tänne kunnolla keskellä, koska niin, tää seuraava alue määrittää tosi paljon tätä pelin kulkua. Jos me päästään high groundille, niin... Se on kyllä ihan totta, venänyt hetki. Mä menisin sit... Toi nyt vuori on tällä hetkellä paras, mut sit taas et... En mä kyllä tiiä. Okei. Okay. Mennään tää. Kiitos paljon pinoideksi. Mulla ei kyllä kaas toi mitä ihmeellistä. Mennään vaan melkein tää alue, sit me nähdään mihin se tulee. Meneekö se tonne vai onko se toi alue? Niin, otas keskellä melkein. Joo. Se määrittää melkein ton lopun aika hyvin. Mä toivon, että se tulee tänne, koska tää on vähän nihkeä alue mun mielestä. Okei. Siinä on tosi pieniä nyppylöitä. Oho, kello ei vielä paljon mitään, tuolla on noin valosaa. Oikeesti mulla tekis meni nyt jo niin mennä oikeesti ulos, mutta mä en sano ketään kaveria oikein. Hätäks? Duga. Eiku mitä? Ei, mulla on sun tänään firman tommoset jutat, mutta ei jaksu mennä. Ei, kuulostaa hyvää, mulla ei mitään. Tää on hyvä tälle hei striimis, come on, mennä oikeesti. Katsotaan, kun toi alue tulee, sit mennään saman tien sit alueen, sit mikä tää tulee. Mitä? Mihin mennään? Katsotaan, mitä tää alue tulee. Mhm. Vaikka puolisen. Okei, nyt me ollaan tässä. No high ground, toi vuori. Oisko se? High ground, joo. Toi vuori jo sinänsä. Mä luulen, että meidän katsii viltaa tältä puolelta, tältä niinkun rettailen puolelta. Joo. Koska mä luulen, että tulee tilteet kautta täältä shiftistä toi tyypit. Niin voi olla. Mä yritän katsoa sillä aikaa, kun sä juokset tälle. Tätä nyt keskittyy. Voi ei kaikki vaan spämmää tohon chattiin jotain ihan turhaa ehtiä edes lukeekko. Mä en siis katso sitä chattia alkaa tällä hetkellä. Tuuppa tähän tää menee. Mä menen tohon, tossa on tota noin chesti. No mä saan ainakin puuta. Miten mulla on näin vähän puuta? Hetkonen. Käytäisikö nyt noin paljon sitä? Pitäisikö mun oikein? No mä en nyt oo ihan varma. Hetkonen! Ei mitään. Okei. Okay. Tää on hyvä olla täällä korkealla. Niin. Mä en oikein tykkää tästä haulikosta mikä on tässä, mut voi ottaa se. Ehkä. Mä kummiskaan tykkää siitä niin paljon, että mä ottaisin. Se on yhtä haju. Mut koko ajan vähän pysy liikkeessä, koska et jos niillä on sniperis, niin näkee yhtäkkiä jostain meitä, niin ettei saa nokattua meitä. Jätsi. Mä kuulen tuolla ylhäällä on tota noin... Älä bildaa liikaa, koska jos ne näkee sun pitää saman liikaa. No saanko mä mennä vielä yksi ylemmäs? Okei, no joo, mennä. Mä haluaisin nipu. No voi vitsi, just kun he haluu jotain, niin sit ei saa sitä. Mut mä oon niinku tarpeeksi korkealle, että kato, tuu tähän. Tässä ei näe. Mä en näe. No ei, tästä ei kukaan näe. Jos tuu tähän. Mä uskon nyt nää ainakin näkee. Hitto. Tää on hyvä paikka. Tää on vähän... Ui! Toko! Ihan sikana tuli. Ei vitsi rapsi. Mistä on mut? Oiks Saltti? Mikä toi nyt paikka nyt on tossa noin shot joo. Ei vitsi, mitä mä teen? Nyt se mä aloin rakentaa ku hullu. Eli Saltti jostain... Kiitos tilaamisesta hei. Tervetuloa kumpikin. Mistä on sitä talojen katolla? Ikkunasta salee. Ei voi olla niinku näki meitä tost, niin. No jossain sautti mä luulen. Nyt mä näen. Tää eka sautti, 195. Tää eka sininen 109. talo. 195, sinen talo. Ne on sen katolla. Tai siis ainakin toinen. Toinen villas nimittäin tiilipartat siihen just äsken, eli toinen ainakin siinä katolla.
Varmaan varoitte pikkaliikaa, että niillä on sniperi varmaan. Siinä kato, hakkas reijän talon sisälle, että lähette toinen. Okei. Okay. Okay, mä näen. Hyvä. Mulla on sen verran panokset, että vois hajottaa tuon seinä. Okei, me ollaan aloin, jes. Yhkää, no niin, ne on nyt tortut housuissa sen jälkeen, no niin. Mä pitää vaan katsoa, ettei kumikaan pääse flänkkään, koska toinen on tossa talossa varmasti. Mä pitää katsoa, ettei kumikaan flänkkään meitä, koska se toinen tulee kyllä sitä vasemmalta, sit on aika sikan ihkeä. Tiedätkö mitä me voitais tehdä? Vähän mun tekis mieli flänkkään niitä. Tiedätkö, että mä lähtisin tuolta vasemmalta silleen kierrä takaa niitä. Oot sä ihan varma, että sä haluat kiertää nyt? No siis, en mä tiedä. Siis sinne mä halusin tehdä, mutta tota... Mut sit me, niin, en mä ehkä mene. Ollaan kuitenkin highgroundia tässä, ne joutuu puskeet tänne kohta. Joo. Nyt lähti oikein. Joo, jää oikein, mä näen. Tatu meni siellä. Mut mä en näe, kato puska. Tai puu. Tatu meni oikein. Southwestiin päin Tatu meni ainakin tossa. Osu. Molemmat siellä. Osu. Ei. Ui saakeli. Robos on kerran. Tästä tulee niin jännittävä oikeestaan. Oi nonni! Nonni raketti! Tämä puskee mitä haluu? Okei, ui vitsi! Ui mitä? Mennään bro, älä rippaa sen. Hennen? Mä yritän vähän puskea silleen tästä sivusta. Et noin silleen rohdaa. Molemmat ampuu mua vaan. Ne tietää et se on minä. Älä piikkaa hirveesti. Ei piikkaa. Ne kiinnittää sun huomio. Mä yritän piikkaa jotenkin takaa, tiiäts. Sille flänkkää. Mä en tiedä, mitä tästä tulee, mutta mä kokeilen. Mä en pysty tuhoa tota... Ei tää. Älä vaan kuole. Pitä huolta, että sä et kuole. Joo. Tärkeet. Mä menen itseään mikään niinkin tänne. Näin jänni. Mä oon etsiällä, jos mä näin toista. Joo niin, oi rapsona mennä! Ammu niitä. Heitä sit granaatti tai joku hitto. Ammu. Osu, ai saakeli, votti ihan sikana lämää, ota. Nyt aina mennä vaan, aina mennä. Ei vittu! Ei. Mä saan toisen. Joo, hyvä. Anna se toi. Jes, hyvä rapsu. Oi, jes, hyvä. Se sait. Vitsi, hyvä sniikkasit sinne. Jes. Let's go. Jes. Victory. Ai vitsi. Toli tosi hyvä. Ai vitsi, hyvä harhautus. Se oli hyvä, kun sä jaksoit mennä. Mä olin sen vitsi, pitäisikö munkin mennä. Niillä oli muutenkin niin pieni chanssi voittaa. Come on nyt, kun me oltiin high groundissa. Oh man. Siis mä tiesin, mä niin rakastan tuota flänkkäilystä. Tää on ihan sikkaa, mä huomaan, toi on niinku hyvä, sä oot pelannut niin paljon tätä oikeesti, et niinku mitään. Sulla on aika oikeesti pelaa tätä. Pistäkää hei tykkäys, jos teidän mielestä oli hieno, ja tilatkaa Rapsu ja muun kanava ehdottomasti, ette missään mitään. Ai vitsi. Roborage. Mummorage. Rageeksä siellä? Hei, Roborage snappis rikki. Oh my god, mitä näyttää, hitto mä en nähnyt tätä, mä olisin niin halunnut nähdä tää ja kuulla tää. Oh, ei vitsi, miksi mä en näe tätä? Ei. Ei vitsi. Ei hitto, oikeesti mä olisin niin halunnut nähdä tätä. Mennäks koukki tohon niille samalla? Oot, kuuntele. Siinä se kirroilee. Mä en kyllä rapsun kappaleen heikin. Täällä on vapeetu enää mukaan noihin kustomeihin mukaan. Mikä ennäkirja, mitä se ei näy tuolta? Ropone on ihan punainen! Ihan sikava. Se rikko se näppäimistö. N-näppäin lähti irti kuulemaan kaikki spämmää chatissa. Oh my god, mitä? Ropo kerää Eski näppäin puuttuu! Eikä se löytä se. Okei, okay, otetaan nyt ilman viimeinen katsojapeli. Otetaan se nyt rapsupuhelu. Nyt jos olisi tässä, mä vetäisin sitä niin lujaa turkkaan. Sittelisin päähän, että onneksi olkoon. Helvetti soiko. Oh my... En mä tiedä. Ne on tuo scopein. Niin tota... He voisivat tulla nyt tänne sinun Discordiin. Mennään Joo.
Jos he tulisivat tänne. Eikä. Setti eskinäppäin. Nyt siellä on kyllä kuin toinen äijä. Oh my god, itto jätkä rakensi. Mitä itto, oh my god. Ihan sika hyvä. Mut joo, hei, pistäkää peukkoja. Sitä mielestä oli hauskaa oikeesti. Ei vitsi, teidän aina kaverit missään liikaa. Löyty se näppäin sieltä. Ai mitä näppäimistä? Oho. Keräilin 7 näppäin tätä lattialta äsken. Miks sä silleen teit? Ei mä... Putos vaan näppäimistä sitä. Ai, en tiedä. Miten se putos oikein? Itestä, I wonder. Mutta joo, illan viimeinen katsojapeli. Eli tota, mennään samaan lobbyyn. Joo, mennään samaan, mä invan teidät. No niin.